tässä on vähän aloitettu näitä hakkuita. Että on niin pehmeää joka paikassa, että ei oikein tahdo tulla mistään hakkuuhommasta mitään. Ja sitten tuota, niin näitä tulevia kohteita, niin vähän ajettu näitä kovempia paikkoja tästä mitä on. Ja sillä lailla, että... Joo, tässä on kourana tää 80 tai 245 Tapio. Tää pikkunen rullakoura. Ja tällä nyt sitä pistellään tätä ensiharvennusta. Ja tuossa on tuo Siemensi logiikka, joka on sitten, jolla sitä hyödynnetään tätä laitetta. Aamulla laitoin uuden tuon sahakontrollin siihen tuota, niin meidän jättää vähän laippaa tuonne alle. Ja kun se ainakin vielä nyt täkyy toimimaan. Se kumminkin on sen verran vanha tuo ja varmaan se on ollut kosteutta jo itse. Siinä on aika iso kuusi tuolla. Täällä ne laittaa oikein valot tuonne päälle, että näkee mitä aina kuusen juurella on. Siitähän se lähti. Tämä menee pääasiassa energiaksi nämä puukki. Ja 3 metristä noin tehdään. Otetaan tuohon. Tämä aika hyvin pukkaa puuta tuo. Sillä lailla, että siinä ei ole muuta kuin hakkaa menemään. Tämä on kiviä niin paljon, niin on vähän merkata. Tässä on vanhaa, mä en tiedä mitä alustaa tässä oikein on kiviraunion pohjan. Tää on vihti oikein halata raptorin pohjalla niitä. Taas tuosta tuo pikkunen koivu tuolta pois, mikä siinä on. Ja siihen uutta kasan pohjaa siihen. Tuosta saa ottaa tämän koivun pohja. Syksy on sen verran pimeä, että nuo valotkin auttaa vähän. Tää hommaa. Siinä monesti kun kallistaa liikaa tuonne sahauksen suuntaan, niin se tahtoo litistää tuon laipan sitten, niin kuin nytkin tein. Ja olisi pitänyt vaan sahata puu poikki ja tiltata sitten. Mutta siinä kävi nyt näin. Joku nahki siellä irraa vasta. Nyt se meni. Olisiko noita oksahaaroja, kun tämmönen, jota on vielä kun tien varressa on, niin onko omenapuut yhtä reheviä nuo puut, kakshaaraset, niin tuolla. Omat hommansa niiden kanssa sitten, niin... Onkin meillä niin city-mallina nyt tämä rakteri, kun täällä on vielä lokaasua jotkut paikalla. Rapaa lentää tiellä, kun kotiin ajaa, niin ei ole vihti niitä ottaa pois. Tämä on tosiaan Tapio 245 ja se tehdään tuossa naapurikunnan, eilen kävinkin siinä alle tunnin ajomatkan päässä tuo valmistajan tehas siinä. Kävin hakemassa tuo sahakontrolli ja tekeminen noin karkeasti ottaen varmaan parisen sataa kouraa vuodessa siellä Tapiolla ja menee vientiin valtaosa niistä. Tuossa on kans joku kiviraunio muistaakseni on. Se nyt näköjään sitten kaataa kans juurineen tämän puun poikki tästä. Otetaan vielä tuota sahaate altavuudesta. Niin, jos se nyt siitä lähtis paremmin.
alle noita risuja tuolla. Tuosta saa ottaa tuon männyn pois. Kaatojen kanssa kannattaa jonkun verran olla varovainen, ettei tuo oikein semmoista konemiehen halausta siihen hommaan. Muuten huomasin itse, että tuo karsimaterään pitäisi kyllä terottaa. Taittuu tuo latvakin poikki, kun se menee liian pieneksi tuo latva-osuus. Tuo jää vähän varioon tuo mänty, mutta kun siinä ei ole muuta vaihtoehtoa, mitä se on, otetaan tuota kauempaa. Mennään ihan ääriulottumalla jo 9 metriä. Kynttilänä tänne, niin saatetaan tuota niin harvakseltaan noita puita, niin saa tuohon viereen sen sitten tuota, niin pistää, niin tuota. Saanko sillä vielä tuolla? Tuosta saisi tietysti ottaa, kun se on tien vieressä, niin tähän vihkiä siihen oikein aukkoon. Kivikasan takia vähän semmos haakuiluksi tämä ajaminen. Tämä ottaa sitä yhden kerran tuonne sivulle. Tuo koivukin näköjään jäi ottamatta nyt sitten. Moottori murisee rumasti, kun tuota, niin tehdään kaikkia hydrauliikkaliikkeitä yhtä aikaa jatkoa. Ja vedään puomia sisään ja kaikkia. Tehdään sekin nyt sitten sinne päin. Mennään urheiluksi tämä homma. Joo, ja sitten näin. Sitä on tuo koivu, joka jäi mun äsken ottamaan. Napsuurenkaan ja no niin, niin. Se jäi tuonne minulta vähän niinku piiloon. Ja tietysti tässä häkkäriä tämän kameran kanssa, kun tämä on niin outoa. Niin tämä on vähän niinku pöllöelämää. Kaitasin tuonne sen tilin kameran hukkaan puolelle.
riippunen juttu, että minkä noista ottaa ja minkä noista jättää, mutta kyllä tuo nyt se saisi ottaa tuosta puhusta. Kiikutaan tässä eestakaisittamaan samaan kiveen. Vähän kauhean kuin luonnon tuommoinen väliä. Kyllä tuo sitten voisi olla siinä, kun se on niin väliä muutenkin. Jätetään se puu siihen nyt vielä armon paikalle. Jätetään se sitten minuutin päästä. Yleettimen noita puominpaita tuolla, kun en oikein tee sirppihallaa julmasta. Meni väärälle pullolle puuta ja kulkotella. No niin, silipuksaan se meni sitten. Tuolta, kun se on tuolla nopeimmassa, kokeillaan luota asentua, millä se sen on niin hermostunut tuo kuorma. Siitä otetaan tuo pois sitten. Se on tärkeää aina tässä kaajossa, kun ottaa puusta kiinni, nostaa sitä vähän, tai sitten vaihtoehtoisesti pikkusen kallistaa, mutta kallistamisen kanssa pitää olla siinä mielessä eka ajan päälle, mutta sitten se hirttää sen laipa yleensä kiinni sinne, että se... Mä ajan niinku käsiajolla automaattimitalla, mutta tuota niin sen takia, että mä pystyn tätä itse hallita, jos ei tule törmäyksiä noihin puihin. Onko kierroksia varmaan Raptorissa vähän liian vähän. Tänään vähän nostaa. Etelän puolelta pääsee auringonvalon vielä, niin se tekee aika hyvin tuota, niin tuolla on yksi pieni kuusi tuolla toisen kuusen varjossa, te tässä pois sit. Ja muutenkin ääriulottumalla näkyy nämä se kippuu sen. Ajan sen tuohon kasaan, vaikka se voisi tehdä tuonne uuttakin kasaan, mutta mä nyt en tee ne. Näin. Sittenhän se lähti heti. Sen näkee, se pysähtyy tuohon kolmeen. Se on muutaman sentin ikkuna siinä, että se kerkeää pysäyttää